No mutta hyvää iltaa. Tässä nyt ollaan katseltu näitä ilotuliten videoita ja pohdiskeltu mahdollisia tilauksia tämmösiä. Onko meillä jäänyt tähelle muuten mitään viime ajoista? Siitä tuli mieleenkin, että tuolla on nyt vähän tuolta meidän pomminvarastolta noin tähelle jääneen. No onhan täällä joitakin sähinkäisiä. Tässä on meidän kaikki padat, mitä on jäänyt. Elikkä Zlatam ja sitten on myöskin Enterprise. Kyllä. Ja sitten tässä on kepit. Meillä ei muuta jäänyt sitten tähelle. Vai jäikö? Se on muuten täällä minäkin itse. Moikka kaikille. Kyllä niitä vähän jäi. Onko meidän... Hei, täällähän on näitä sähinkäisosastoja. Katso, mikä spermhonen jäi. Oho, sehän on muuten Sunflower Fireworksi. Ja eihän tää todellista. Mikä se siinä rätinä? Tykäri tietysti. Ja sauhu. Joo, täällä on joku sälälaatikko allakin. Oho, mä en mennä pysy lapases. Täällä on kato mikä siinä on. Tähtien tyki. Kaumi, hei, single shotteja. Näitä kun sais vielä jostain. Hitto kun ne on loppunut niin monesta paikkaa. Oliko komis näitä? Oli vissiin. Hei, meillä on kaksi pakettia tähelle. Tässä on nyt meidän viime vuosilta tähelle jääneet ilmeisesti. Oliko muuta? On tässä vähän. Ai niin, on tässä vähän. Tässä on äkästä. Ja tää on tän vuoden hankinta ihan ensimmäinen, eli Jupiter Man. Täällä on armeijaluokan ilotulite, aito tankki, josta on pyörätkin nyysitty. Täällä on heisintää näitä. Joo, näitä urinaalisia paukkujahan jäi. Ei oo todellista. Mistäs tää on tullut? Tulen johtaja. Komista. Mistä? Rakettitakki. Tukki. Oh. Se on tiukan näköistä jeppeä. Se oli muuten oikeasti ihan hyvä sarja, mutta aika arvokas. Siinä on vanhaa, kun on Cold Collectioni. Täällä on nämä meidän byrokratian tilaukset tossa. Plus sitten Prime Time vielä siinä alla. Patoja on. Näitähän tuplistoi meille muutaman. Niitä on tähellä yksi. Allianssiakin on tähellä. Pitäisikö me ei näistä nyt muuria saa aikaisemmin, mutta vähän yrittää tämän pientä muurin tynkää MP. Varmaan. Missä muuten hurmuri on? Niin, luulen, että se löytyy täältä pahvilaatikon uumenet nimisestä paikasta. No näköjään. Right. Onko sulla ollut ikinä nälkä? Vähän. Ootko syönyt ikinä siihen nälkääsi? Joskus. Ootko huomannut, että nälkä olisi kasvanut syödessä? Joskus. Rakettivarastolle tuonne kilometrien taakse, kun oli paukut järjestelty tylsän näköisiin pahvilaatikoihin, niin ajatus oli se, että onhan siinä matsku, mutta nyt täytyy kyllä myöntää tälleen, kun viime uudesta vuodesta on jo aikaa mennyt. Että se määrä oli aika tässä vaiheessa vuotta ajatellen yllättävänkin positiivinen. Tämän verran jäi keppejä. Nämä on siis tosiaan kaikki vanhaa saapumisessa. Tänä vuonna tähän tontille ei ole tullut yhtä ainutta keppirakettia. Tässä on ihan niin kuin huippusettiä. Tässä on Stardust on yksi. Joo, täällä on ihan kovaa settiä. Monstersi tuli viime vuonna rakettikauppakomista, samoin 5-päkkiä. Tätähän oli olemassa muuten 4-päkkiä ja 5-päkkiä samaa hintaa. Mikähän juttu se oli? Mutta näähän on pahvia lupauksia sikäli. Tuolla sisällä on tosiaan kyllä Google, mutta se ei ole näin iso. Pakkaus? Ollaanko meidän sammuttu sen? No se taisi ihan tähelle. Eli se täytyy korkata. Niin. Eli toi olisi varmaan hyvä samaan aikaan kuin vähän... Niin joku ampuu näitä sitten, niin varmaan tulee itsekin sitten paremmin. Kyllä. Tai en tiedä mihin se liittyy, perke. En muista. Ootko koskaan köyrinyt tuon pakkauksen läsnä ollessa? Mutta se on kuitenkin Power Seriestä. Eli tässä näkyy aika hyvin, että tätä keppirakettikattausta hallitsee aika lailla keijuvalikoima sekä myöskin sitten johopyro. Ja Royal Partyinkin löytyy Atlaksen mukaan, tai muodossa lähinnä. Täällä on ihan jees tavara, totta kai. Itsensä Keken suoraan karvatunturilla valmistamia eksosetteja. Nääkään ei ole edes supereksosetteja enää. Täytyy tässä kohtaa sanoa, että byrokratiahan on panostanut ihan hirveästi todella koviin laadukkaisiin pieniin keppiraketteihin. Tämän tyyliset on vähän tommosia, mutta nähtävästi pienessä kohdassa saa hyviä. Ei ne nyt hirveän näyttäviä, ei niitä voi verrata mihinkään vanhoihin astroihin. Tässä on muuten 9 astroa. Onko meillä enää yhtään 12 astroa tähellä?
Niitä ei varmaan se ole enää. Onko siellä? Hei, katsotaan piruutta. No on itse asiassa. Montas tässä on? 1, 2, 3, 4, 5 pukettia 12 astroa. Oliko siellä 1, 9 vai? Ei, kun sä otit pois. Niin, tuolla niin, se on tuolla showssa. Ja tota, täyttä kymppiä, nämä on varmaan niillä huonoilla saluteilla. Mutta on hienoa, että tänä vuonna saa kunnon saluteraketteja. Kyllä. Ja tota, vielä on vanhaa rakettimyrskyä, vielä vanhempaa Manhattan, niin ne on ihan täysnaamapalmo. Top Gun, niin mietittiin, että oliko meillä niitä tähellä yhtään, löydettiin yksi pussi, toinen ja onhan siellä kolmas vielä. Diamond Queen on 2. Ja toi Timantti kuningas jostain syystä viime vuonna jäi ampumatta. Sen takia tänä vuonna tarvii varmaan pari jostain lisää, ettei nyt kävisi näin. Ja täällä on niinku nää pienimmätkin raketit on 15,2 grammaa, että kyllä nyt varmaan vähän tuu shahtaa. Vähän. Ja tuota, monta keppirakettia tässä nyt on. Vanhaa rally-attackia on 2 pussia, niin se on yhteensä 44 rakettia. On tässä niin paljon, ei jaksa laskea. Ei todellakaan jaksa laskea. Joku voi nyt laskea sitten, mutta tässä on ainut jämäpussi on tää, että ihan täysiä avaamattomia rakettipussukoita on. Niitä on muuten, paljon niitä on? Laske parikin nopeasti, kun sä oot laskumiehiä. Sehän oot kova laskemaan myös allesi. Kiitos. Mestari laskee siinä. Ei jäi. Noita oli 6. Ohohohohoho. Mä laskin nopeasti, että 28 avaamatonta pussia sitten nää tämmöisessä. Niin, että siinä on vähän. Mites tota säläosasto? Täältä löytyy yksi tapattimatto muun muassa. Tämmöiset vaatimattomat. Hitto kun näitä saisi lisää, se on ihan järkyttävä räiske. Ja tuota, siellä on vielä ikivanhoja tähtipommeja muutama. Ja tuota, näitä roomalaisia tuli aika paljon viime vuoden vaihteessa, kiitos Tuplikselle. Aivan hemmetin hyviä välipaloja sinne johonkin väliin aina heittää menemään. Singles hotteja on siinä ne edelleen ne pari. Sitten se kakkuvalikoima. Täällä on tosiaan vielä sälää, mutta täällä on yksi keppirakentikin. Mikäs tää on? Onko tää köyrimispaketista tää? On. Eli niitä on eli ammuttu. Niitä on ollut, joo. Ja sitten nämä armeijaluokan paukut on täällä. Mut hei, siinä kakkuvalikoima. Muutama tupla löytyy. Tai tupla kuin useampi. No tässä on itse asiassa, ne ei tupla siinä. Tossa on ainut tupla, mutta siis näitä on 3. Tossa on tommonen uudempi. Näitä on 4. No se on vähän uudempi, mutta siinä on hintapommeja. Tuliset kivet on täällä, eli Fireball. Mut siinä on niinku tämmönen ihan hyvä aloittelumuuri, 2 kilosta. Monta puolen kilosta siinä on? Oliks tääkin 1,5 kiloa? Ei tää vissi ollu ihan. Mut ei liessii löytys jo. Eiks tää hurmuri ollu 1,5 kiloa kuitenkin? Voi olla. Siellä on raikki muuten, katsokaa, tervehtikää raikkia. 376,8. Se on ihan nöösi. Joo, ei siinä mitään se on. Ihan kiva setti. Kyllä minä olen sitä mieltä, että näitä täytyy saada lisää. Olisi muuten hyvä toi titaniumsaluteen ohi. Löydetään siitä. Siinä on kaikki virot, latviat, liettuat, ihan kaikki maailman maat, mutta ei suomen kieli. No täytyy kyllä sanoa, että täällä on espanja ja eesti. Illo tulesti kuin patarei. Kasutas ainut. Jolta en minä tiedä. Ei tässä tosiaan kyllä suomeen rääkitä ensin. Mutta täällä on sitten. Siellä lukee. Viestetty. Täällä on Unkari myöskin. Hei. Mutta kai siinä luki, että siellä on käyttöohje suomeksi. On, täällä toisella puolella niin löytyy, mutta ei tuommoista sienosta. Oliko tää joku vajaa 1,5 kilon keikki? Paljon tässä oli? 4,25. No menee se siihen 1,5 kilon kategoriaan. Ei paha. Mut joo, hintapommi oli tosiaan täys tukkupaketti vielä. Eli uusia tähellä. On nyt siis vielä kertauksena. No se toi jää, ei ole. No ei nämä, se on. Nämä kaikki toi. No siinähän ne uudet niin, olikin. Siinä olikin joo, kyllä. On tää kyllä aikamoista settiä. Ihan oikeesti. Paljon tässä on nemmi? No siinä on niin verran. 220. Tämähän on niin kuin ennen vanhaa olisi ollut vitun laito. Niin, muuten ihan hyvin. Mut hei, paljon slatamis on nemmiä, tässä ei edes sanota. Onhan tässä nyt varmaan aika paljon. 178,3. Slatamista tulee kyllä mieleen semmoinen sun animoitu pata, mistä ei puhuta sen. Siinä on kaikenlaista. Niin on. Sitten täällä on vissiin, olisiko nää Wilson jäljellä megaböllereitä. Hyvä, että siinä sanotaan, että se on Fireworks. Ei olisi uskonut.
Ja siis kyllähän nämä tällaiset sälät alkaa olla vähän näitä, mutta että miksei näitä nyt aina silloin tällä vähän... Oho, nyt joku ampui jossain. Niin en tiedä, että paljon näitä Thunderkingiä nyt eikö ole ostaa vähällä näin. Siinä on jo vähän vanhempaa settiä. Ei ole tainnut 6 päkkiä. Niin saakeli. No ei. Onhan näitä. Paljon silloin ennen vanhaa? 3 oli 1 euron. No, niin oli jo näitä isompia. Tuntereet. Ai 6 päkkiä. Niin 3 pakettia sai Ertsalle jossain vaiheessa. On tää tämmöstä. Oh. Eikö tästä ihan hyvät tuu vai tuleeko? Kyllä minä sanoisin, että tulee aika hyvät setit. Nyt on jotenkin vähän semmoinen haikea fiilis, kun ajattelee sen niin, että meillä on nyt jo tosi vahva alku. Ja lisää on tulossa, kunhan tilataan, mutta tota, niin kuin se, että nyt kerran 10 vuodessa, kun vuosikymmen vaihtuu, niin oli viime vuonna 18-19 vaihde, oli niin överi setti, että se sietäs olla tänään, tai tänä vuonna. Siis 4 compoundia, ihan järkyttävää. Se oli kyllä, 16 isoa. Se oli kyllä semmoinen, että huhhuh, ei voi muuta sanoa. Hei, mutta nyt ei päästä niihin lukemiin. Koitetaan pitää silti niin kuin mahdollisimman hyvä hintalaatuisuuden näissä. Kyllä. Alkuissa. Ei voi muuta kuin hattuun nostaa, siellä on Meis. Prime ja Jupiter. Siinä on jo hyvä, että tuo Jupiteri, siihen on aika kovia odotuksia. Tämä setti tulee lisääntymään, ainakin Gratialta tilaillaan toi Green Magenta. Ja sitten kauppakomiston, siellä on aika paljon houkuttavaa settiä. Se on vähän harmi nyt tosiaan mainittukin jo, että se on se noutopiste on nyt jossain muualla. Rakettikeijun myymällä kyllä tulee Kouvolaan, tiesitkö sitä? Tuleeko? Giganttiin. Ai niillä on tänä vuonna keke. Joo. Viime vuonnahan byrokraatit oli siellä, mutta ne on siirtynyt sinne kaihtimeen. Niin. Joo. Ilmeisesti se nyt on todennäköistä ainakin ilmeisesti näin. All right. Mutta kyllä minä luulen, että molempien liikkeiden oven saranat kuluu rankasti tuossa vuodenvaihteen tienoilla, kun sesonkin alkaa. Mutta sitä ennen on hyvä tilailla netistä, miten rahavarannot sallivat. Kyllä se yksi compoundi oli ihan kiva, että... Täytyy katsoa, sellainen miten rahkeet riittää, mutta kyllä ne täytyy riittää niin. Siihen, että ei siinä mitään muuta voi. Ei voikaan. Mutta tästä se setti lähtee kasaantumaan, että on meillä nyt jo ihan hyvä alku, mutta kyllä se vaan se viimevuotinen oli niin överi, että se on jotenkin haikeeta laittaa, tai kun tietää sen, että ei tule niin hyvä äijä kaivu munia, että se on. Ei. Mitä sä sit kaivoit? Eh. Rapsutin. Persettä. Niin tietysti. Tuolla biisihän oli olemassa, Rapsuken. Ai niin on, eikö se ole sen Heisen Rederikin? Sehän on lopettelemaan. Sliippareiden. Mikä se oli se Rasputin? Ai niin se oli se Ai niin se voi olla Rederikin, mutta Rapsuken. Niin, niin, sitä mä katsoin. Kyllä näin se menee. Joo, mutta... Hei, tästä se lähtee homman eteenpäin. Niin uutta vuotta odotellessa. No raikki, täällä on uusi päivä valjennut ja Santtu on mennyt puoli lodjuu MP tästä. Setistä tällä hetkellä. Kyllähän tää ihan lupaava on. No se on ihan kiva. Mitä mieltä sä oot näistä savuista? Ne on kivoja. Pitäisikö laittaa yksi savu? Niillähän ei ole mitään virkaa pimeän aikaan. Tuollahan just katsottiin tuommoista savuvideota, niin. Joo. Olisiko semmonen punainen käihä paikallaan? Sit voitais editoida tämä video. Onks meillä muuten... Savuja täällä missään. Täällä. Niin, hei. Ei oo totta taas. Siinä on Jorge. Nää laittaa se. Nää on myös kategorioitu siten, että niitä voi laittaa. Tykkää siihen se. Siihen hietaan vaikka. Nyt ei juuri tuuleen ainakaan näytä siltä. Se oli kaivettu se lanka sulle jo siinä esiin sun päivä. Sytyttänyt. Tää Rike on kyllä vähän tommonen aina. Itse meni saattanut tuonne. Noin. Se syttyy kyllä ammattilaisen otteen. Nyt kun se olisikin joku kunnon paukku. On muuten hyvä käijä. Sopii hyvin tuohon auton väriin myöskin. On se upeeta. Oh. Hirveä patsas.
Onks tää nyt se Olli patsas? Ämpärikä tästä. Ihan ok. Hyvin täyttää tämän pihapiiri. Vaikka tää ei kyllä kestä kauan. Tässä Jorges on vaan 30 grammaa nemmi. Olisiko kova semmonen 800 tämän? Se olisi kyllä. Hyvä sammu. Tästä naapureita ei ole pyykkiä kuivumassa. MP tästä. MP ok. No niin, nyt mennään editämään tämä video, niin kohta yes. Se on nähtävillä. Moi moi. Moi. Ja hyvää uuden vuoden odotusta sulle. Kyllä, mielähän tuonne.